Rajat kiinni, sanoo Huhtasaari. Millainen keino se olisi terrorismin torjuntaan? No nythän tämä sisällisen turvallisuuden johtaja Patrick Calvrahan on tosiaan sanonut, että Ranskassa on tämmöinen jopa sisällissodan uhka päällä. Tämä tarkoittaa, että on epäonnistunut maahanmuuttopolitiikka. Ei Sveitsi, Australia, Japani. Siellä on paljon maahanmuuttajia. Kysymys on, millaista maahanmuuttopolitiikkaa me tehdään. Ei se, että meillä on rajat auki ja me annamme päätösvallan pois, niin lisää Suomen kansainvälistä tai meidän vientiämme. Päinvastoin, me olemme paljon houkuttelevampi maa, kun me tehdään tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa, kuten esimerkiksi Sveitsi tekee, ja valitsemme tarkkaan tänne tulijat. Ja sen jälkeen me vaadimme, että ollaan maassa maan tavalla. Ja Ruotsihan, niillä ei ole ollut kanttia puolustaa ruotsalaisia arvoja, ja sen takia siellä on varjoyhteiskuntia, jossa eletään sarjalain mukaan. Haavisto. No ensinnäkin näihin islamistisiin ryhmiin, väkivaltaisiin ryhmiin, olen tehnyt paljon rauhanneuvotteluita tällaisten ryhmien kanssa, oli sitten Boko Haram tai ISISiäkin lähellä olevat ryhmät ja muut. Ja siellä saattaa olla tällaisia ideologisia eksperttejä, yksittäisiä imameja ja muuta, mutta sitten mikä saa ihmiset rekrytoitumaan näihin ryhmiin on se epätoivo, marginalisoituminen, tulevaisuuden perspektiivin puute. Se tapahtuu tuolla Pohjois-Afrikassa Lähi-idässä, se tapahtuu valitettavasti Suomessa joskus sellaisten maahanmuuttajanuorten kohdalla, jotka eivät näe täällä tulevaisuutta eteenpäin. Että kyllä se ensimmäinen askel, olen tässä Merja Kyllösen kanssa hyvin samaa mieltä, se ensimmäinen askel on se ihmisten hyvä integrointi, hyväksyminen tähän yhteiskuntaan, opiskelujen tukeminen ja näin poispäin. Ja sitten olen kyllä samaa mieltä siitä, että jos esimerkiksi ISISin taistelijoita siirtyy Eurooppaan, kyllä he ovat todellinen uhka, heitä on mennyt Afganistanin, Tora Boran vuorille ja muualle. Näissä täytyy olla kyllä tarkkoja rajakontrollitoimenpiteitä. Osa näistä on aivan hyvin tunnistettavissa, keitä he ovat. Ja siinä pitää Euroopan unioni tehdä yhteistyötä. Mutta minusta ei kannata tällä varjolla levittää mitään. Vähän niin kuin Laura teit minusta virheen siinä, kun luot tämmöistä yleistä epäluuloa maahanmuuttajia kohtaan, koska se on myöskin marginalisoivaa. Nämä ihmiset kokevat, että he eivät ole täällä tervetulleita, heidät passitetaan jonnekin. Se jonnekin voi olla paljon pahempi vaihtoehto kuin mitä tekisimme integroimalla heidät tähän yhteiskuntaan. Perussuomalaisten linjasta on tulossa uusi normaali koko Euroopassa. Tony Blairin instituutti, tämmöinen think tank, teki juuri tutkimuksen siitä, että tämä kansallismielisyys ja tämmöinen kansallisvaltio, jossa tehdään tiukkaa maahanmuuttopolitiikkaa, niin siitä se on nouseva trendi, siitä on tulossa uusi normaali, koska jos minä puhun epäkohdista, niin se tarkoittaa sitä, että ne on todellisia, niihin pitää puuttua, politiikan suunnan pitää muuttua. Mitä tekisit maahanmuuttajille täällä nyt, jotka ovat täällä? Meidän joukossamme on näitä muualta tulleita. Meidän täytyy heidän tarpeisiinsa vastata ja saada heidät integroitumaan yhteiskuntaan. Ei tämä rajat kiinni politiikka vaikuta yhtään siihen, mitä täällä maan sisällä näille ihmisille tapahtuu. Ja rajat auki politiikka, kun vaikuttaa, että tänne tulee lisää ihmisiä, jotka kenties ovat terroristeja tai muuta rikollista. Että väärin leimata heitä terroristeiksi maahanmuuttajille. Tämä on syrjivää puhetta. Tätä puhetta ei nyt tähän pitää puuttua. Tällaista puhetta en voi hyväksyä. Minä en voi hyväksyä sitä, että sinä rajat auki politiikkaa.